ja 27 minuuttia ensimmäistä pelijaksoa pelattu. Pallokerho Keski-Uusimaa siirtyy 1-0. Johtoon maalintekijä numero 15 Miro Svalenstöcker. Ja 37 minuuttia ensimmäistä jaksoa pelattu. NIS tasoitti ottelun 1-1. Marjahamna IFK HJK-ottelun 5-1 päättynyt. Ja Inter Kupsi on jatkoajalla pelattu 98 minuuttia. Ja täällä täällä Klaukkalassa niin 50 minuuttia kokonaispeliaikaa pelattu. Kavensi 2-3. Ja noin 2 minuuttia lisäaikaa pelattu. Pallokerho Keski-Uusimaa lisäsi johtoa 4-2.